olen kaksi kertaa käynyt ja molemmilla kerroilla Manhattan transferin takia. Et siitä on itse asiassa viimeisestä kerrasta taitaa olla, olisiko 15 vuotta. Ja kolmannen kerrankin transfer kävi Suomessa ja se oli Finlandia-talolla ja kävin senkin katsomassa. Et olen pongannut kaikki heidän kolme kertaansa. Mikä on teidän lempimusiikkia? No se vaihtelee mielellään mukaan. Sitä on klassisesta. Niin kuin viimeksi ollut paljon puhetta, niin välillä heviinkin, mutta se on mielialan kysymys ja en ole mitenkään erityisen fani mihinkään suuntaan, vaan mieliala vaihtelee. Viimeksi kuuntelin Mikko Alataloa, kun ajelin autolla eilen.